aina. Anton ei ole edes Eeron lapsi. Ai jaa. Kenen lapsi se sitten on? Anton on mun lapsi. Mitä sä kaadat? Viski. Eero. No viimekin se tuli tärkeäsi. Hei. Eero. Anna nyt olla. En anna. Kai sitä nyt kerran vuodessa yhden viski voi ottaa. Ei, nyt Eero juhlitaan. Musta olette niin ihana pariskunta. Miksi te olette eronnut? Eero, miksi me erottiin? Kaksi taiteilijaa ei vaan maattunut saman katon alle. Ai, onks sä taiteilija? No mä teen näyttämätaidetta. Niin, hän on näyttelijä. Ja näyttelijät on minun mielestäni aivan koiria. Sehän riippuu ihan näyttelijästä. Ei sen mistään näyttelijästä riippuu. Tehän teette vaan se, mitä teille ohjaaja sanoo, että te teette. Mielistelette niitä ja hymyilette. Anna rooli. Niin, se on huoran ammatti. Sehän on ihan huoran ammatti. Oikeesti se on maailman toiseksi vanhin ammatti. Eero, sä harjoitat huoran ammattia. Anna rooli. Mitäs mieltä te olette huorissa käymisestä? Oot sä Eero koskaan käynyt huorissa? Eero. Anteeksi. Entä ootko sä käyttänyt maksullisia naisia? Ootko? En mä tiedä. Hei, oothan sä nyt pannut jotain huoria. Tää on musta hyvä juttu. Anna nyt olla. Kukaan ei myönnä käyneensä huorissa, mutta silti niitä vaan käytetään. Sä oot just semmoinen, että sä käyt siellä huorissa. Sano nyt. Kattokaa tota kaveria tuossa. Kattokaa, mikä möhömaha tuolla on tullut tuohon. Ei tommoselle seiso siis. Ei vai? Ei. Kattokaa. Kato sitä. Juha, kato. Kato tommoista möhömahaa. Ei tommonen niinku tommosena seiso. Möhömahainen huora. Voisitko vielä lopettaa? Sä oot Eero huoran ammatissa. Sä olet huora. Ymmärrät sä? Vittu huora. No, okei, anteeksi. Oho. Tässä meillä on ilmielävä Eero Malmberg, näyttelijä jumalana. Lopeta nyt, saatana! Mä oon koko illan taas kuunnellut sua, Eero, sitä Eerotata! Sulla ei oikeesti pienintäkään käsitystä siitä, missä mä menen! Sä syljet mun pää. Älä huuda. No mä en tee, mitä mä haluun! Joo. Miksi sä oot vitun katkera? Minäkö katkera? Minkä mä sille voin, että Aino halus muuttaa mun luo asumaan? Paskan Marjat, sä tulit ja veit sen sieltä, saatana paska! Itehän sä näit Italiaan. Olisiko mun pitänyt jättää meidän tytär heitteille? Olisiko? Älä. Heitteille! Älä räi mun päälle! Mä oon niin vitun kännissä. Ai mä oon kännissä. Sulla ei vaan mitään huumorintajua. Mulla ei ole huumorintajua. Niin ei. Ai jaha. Ai jaha! Sovitaan sitten niin. Rauhoitutaan. Joo. Mä oon ihan rauhallinen. Onneksi mun ei tarvi enää elää sun kanssa. Ihanaa. Tai ihanaa. Tämmösen Ihrakasan kanssa ei tarvi enää panna. Voi vitsi, ihanaa. Mä en ottais sua enää vittu mistään hinnasta tollasta. Vittu hisat, haiseeks toi Ihra vai miten tää on? Haiseeks toi teidän mielestä? Miten se on keräytynyt omat? Vittu, sä vitutat mua! Eihän oikeesti, sä oot niin falski. Mä oon paljon parempi näyttelijä kuin sinä. Eikä oo kukaan usko. Eikä kukaan usko! Ei kukaan ei usko. Eikä kukaan usko! Eikä kukaan usko! Lopettakaa nyt! Lopetin jo! Aja hiljaa jo! Ai saatana, vittu saatana. Tämmöstä saatana Virginia Woolfia, tämmöstä kukaan ei jaksa. Joo, se auttaa. Ota, iso huikka, noin. Viina auttaa meidän Eero. No niin, onks nyt hyvä mieli? Viina auttaa, joo. Joo, lisää. Äiti antaa vähän viinaa, joo. Jumalauta, mä oon tässä! Nyt loppuu! Sattuuko sulla? Ei. Ai. No niin. Nyt oot siinä ja rauhoitu. Rauhoitu siinä. No niin. Mä otan jo kaikkien yläpuolella. Rauhoitu, kun mä sanoin sulle! Rauhoitu! Mä haluaisin, että mä tapaan sut! Mä tapaan sut, saatana! Ai perkele!
Haluatko mä tapan? En. Rauhoitu nyt. Haluatko mä tapan?